Mitä Tässä on Niilon aamun video, 3 tuntia sitten. Huomenta, huomenta, huomrenta kaikille. No niin, katsotaan se. Tämä video on poistettu, koska se rikkoo YouTuben vihapuhetta koskevaa käytäntöä. Lue lisää vihamielisen sisällön estämisestä omassa maassasi. Tämä on ehkä paras juttu, mitä YouTube on ikinä tehnyt. Mä en koskaan nähnyt tätä vihapuheen viestiä, tätä näin juuri. En ole ikinä nähnyt missään. Mä aika paljon katson YouTubesta erilaisia videoita. Ja sit kun se tulee Niilo22 sisällöstä. Mitä ihmettä? Siellä on YouTube-moderaattorit saanut Niilosta aivan selkeästi tarpeeksi. Ne on vaan lätkässyt siihen jonkun syyn, että sen voi poistaa täältä. Ei ne jaksanut enää. YouTube sai tarpeeksi Niilo22. Oliko tämä tässä? Tuleeko Niilta enää uutta videoustia? Jääkö tämä tähän?